suuna tästä antiin. Jaha, sitten katsotaan täällä. Kauan sitten, että jos on korkea harja, niin sitten tarvitaan korkea masto, että päästään sen. Nyt lähdetään hakemaan, kuulkaas, noita euron purilaisia täältä. McDonaldsista. Mulla pitäisi pari euron korkkoa olla täällä. Pitäis olla, mutta enhän mä tietenkään ihan varma ole. Mun pitää nyt ensin tietysti tutkia, että mitä on ja missä on. 2, 4, 5, 6, 7 euron hampurilaista otetaan, kuulkaas nyt. 7. Tässä on aina hauska, kuulkaa, ajella tässä, kun nämä antennit on tässä tälleen. 7 euron purilaista. Mä kyllä pääsen tästä menemään, mutta tosta en mene. Mennään täältä ulkoon. Täältä ulkokautta pitäisi mahtua menemään. Täältä pitäisi mahtua menemään. Moikka, mitä laitetaan? 7 euron hampurilaista. Sanoisiko 9? 7. 7? No meillä sinne päin. No on se sinne aika lähelle kuitenkin. Mutta ei täältä 10. Ei, 7. 7. Eli 7 euroa ja toinen luukko, ole hyvä. Kiitos. 7 euron purilaista tulee. Osuuko antenna? Kuului joku napsaus, mutta ei kuulunut kuin rojausta. Että sitten tässä on seuraava hauska läppä. Pitää mennä varovasti, ettei hajota antennia. 7 euron purilaista. Mä en tiedä, miksi mä otin 7, mutta 7 mä nyt otin. Outo määrä sinänsä. Terve, eikö siinä ole aika lähellä totuutta? Niin mä olin laskevinaan. Kyllä, aivan. Ei ole mennyt sitten peruskoulu hukkaan meikäläisen. Vieläkin osaa laskea. Kiitos. Samoin moi. No. Nyt lähdetään vielä viemään mammalle, kuulkaas, purilaisia. Kaikille omat purilaiset. Tää on kyllä hieno homma. Tää on ihan ykkösjuttu. Tää kävi näin nopeasti. Mun tekis mieli joskus käydä ostamassa 100 euron purilaista. Mulla ei kyllä varmaan rahaa sellaiseen hammaan, mutta jos joku tekee tota lahjoituksen, niin käyn mä ostamassa vaikka 200, ei se siitä. Nyt lähdetään. Mitähän kautta täältä kannattais mennä? Mitähän kautta kannattais mennä nyt sinne Natstolan suuntaan? Lähdetään tästä tänne ja tää on kyllä vähän tyhmä vaihto. En mä tiedä, tuolla on eessäkin liikennevalot. Ihan sama, ja nyt se on varmaan myöhässä. Tää oli varmaan... Onks tää oikeesti kaksi kaistaa eteenpäin? Ei, tää on mun mielestä kääntyvien kaista. Joo, tää on kääntyvien kaista, kun tuolla on vaan tommonen nuoli olemassa. Joo. Tulihan ostettua 7 euron purilaista. Namma namma. Sitten mä tilasin naapurin tytöltä kahvit. Naapurin tyttö lupas keittää kahveet. Ja mulla onkin tossa noita euron purilaisia. Euron purilaisia on jonkun verran tossa nyt. 7 kappaletta. Herkkujen herkkua. Tässä saisi olla ihan hyvin satanen nopeusrajoitus suoralla tieltä. Tai noin vaihtuvat rajoitukset olisi kyllä hyviä. Pystyisi niinku... Esimerkiksi nytkin on ihan sulatie, niin tässä voisi hyvin satasta ajaa. Ei mitään ongelmaa. Ei mitään probleemaa olisi sen suhteen. Olisi täysin turvallista satasta tässä vetää. M plus S:llä. Se on ollut kummaa narinaa pitkin internettiä tästä mun kitkarengashommilla käytännössä, mitkä on niinku
jollain kummallisella kuviolla, mutta M plus S siellä lukee. Niin ihmeellistä kitinää koko ajan. Se on varmaan nämä rikkaat porvarit oikeasti, kellä on niinku miljoona rahaa, että niinku heittää 500 tosta noin vaan renkaisiin. Ja se on varmaan näitten tällaista narinaa, että ne on varmaan jotain rengasliikkeiden omistajia tai tällaisia. Enkä mä tiedä, onko noin M plus S yhtään sen halvemmat. Ne on kumminkin sellaiset renkaat, millä lain mukaan saa ajaa, ja sitähän täällä Suomen maassa noudatellaan. Se on kummaa. Joillain on tämmönen käsitys, että jos et käytä nastarenkaita, niin vaarantaa muka liikennettä. Ihan käsittämättömiä ajatuksia täällä internetissä. Mä en tiedä, miten tää internetti on mädättänyt ihmiset, kun ennen ei ollut tällaista narinaa ihan tällaisista asioista, että nykyään naristaa ihan pienimmistäkin asioista. Muut narisee, niin se on ihan ok, mutta sitten kun minä vähän narisen, niin sitten taas naristaa narisemisesta, että viheraho narisee. Se ottaa joillekin aika kuontaloa kyllä nämä kannanotot. Pitäis vaan olla semmonen tyhmä apina, mikä vaan nyökyttelee päätään ja on niinku aivoton apuna, niin silloin on jonkun mielestä hyvä kansalainen. Ei voi ymmärtää taas tätäkään hommaa. Vaikea on ymmärtää näitä ihmisten aivotelmia. Ei täällä on ne pöliset. Perä on alkanut huutaa vähän lujempaa. Mutta ei toi vielä mitään meinaa tollanen. Niin. Ei toi vielä meinaa mitään, toi on aika pieni ääni. Aika pieni ääni loppupelissä. Tässä kohtaa. Mennään kohta katsomaan, minkälaisia euron purilaisia me saatiin 7 kappaletta. Kiva, kun niitä purilaisia tippuu ja tulee niin pärjäillään. Mites kun täällä ajaa tällaista normaalinopeutta, niin kaikki melkein menee ohi. Tuolla rekka kyllä ajaa jostain syystä alinopeutta, en tiedä. Eikö se ole 90 vai minne se on se nopeusrajoitus veivattu? Oikein tarkkaan ottaen tiedä itsekään, että missä kohtaa se menee. Missä kohtaa se oikeasti menee? Jossain kohtaahan se menee. Siihen on tullut taas telkän pönttö. Mua ei hirveästi häirittisi, jos joku remarikuski vaikka vahingossa tuohon törmäisikin, niin se ei haittaa mua millään tavalla. Mä yleensä otan aina lasin viskiä tai konjakkia, kun mä kuulen, että joku tollanen valvontakamera on kaasunut. Niin. Onko se hattu taas tippunut Viljon päästä? Joo, leikkimässä oltiin. Tää on ihan kiva tämmönen leikkitunti muitten lasten kanssa. Kohta ollaan kotona. Äiskä lupas laittaa kahvit tippumaan. Iskäkin pääsee taas kahville. Äiskä lupas keittää kahveet. Kyllä täällä hyvä keli nyt on ajaa. Olispa tämmöstä 5 astetta aina, niin se suola ei toimis. Ei täällä nyt vieläkään mun mielestä mikään nastarengaskeli kyllä ole. Kun katellaan tätä tilannetta, tilannetta tarkemmin, että tää on niinku käytännössä hyvä pito ja tasainen tie ja tällainen tapaus. Joo, mennään katsomaan niitä euron purilaisia. Nyt on muuten semmonen koiran kakka tuoksuu, kun mä kävelin koirien kanssa äsken tossa ja mä luulen, kuulkaas, että mä kävelin koiran kakkaan. On meinaa semmonen
hyvä tuoksu, semmonen niinku... Missähän se kakka tuoksu? Onkohan se oikeesti se kakka tuolla? Se on kyllä oikeesti aika ilkeä tommonen koiran kakka. Kakkeli! Koiran kakkeli. On semmonen kumma tuoksu. Tos meni joku jänistien, niin just tossa valokeilassa auton. Just tän auton, mikä täs meni, niin eestä vetäs, mutta ei jäänyt alle onneksi. Hukkaan olis mennyt sekin jänis, kun ei se kuitenkaan pataan olis päätynyt. Mut tää kakan haju on nyt kyllä jotain ihan mahtavuutta. Mä en tiedä, mitä tälle nyt pitäisi tehdä. Ja voiks tälle tehdä edes mitään? Joo. Kakka haisee aika pahaltakin. Sellainen kitkerä, sellainen hyi. Pitäis löytää joku semmonen paikka, missä olisi niinku... Joku semmonen niinku... Mihinkä laitetaan kenkä ja hierotaan eestaas. Semmonen niinku jalkaharja. Tai kenkäharja, ettei mene lumia alle. Nyt vois hieroa kyllä sellaiseen. Sellaiseen vois kyllä hierasta vähän se. Tänään oli saunapäivä, tänään käytiin saunassa. Viljokin oli ensimmäistä kertaa saunomassa tänään. Toki vasta siellä ekalla lauteella silleen hyvin kevyesti, mutta kuitenkin. Ja sitten siinä kävi silleen, että herra pissas lattialle ja sitten se oli lätsäämässä siinä pississä ihan minuutiksi silmävältti, niin näin pääsi käymään. Ja saunan jälkeen tuli sitten mehevät kakat. Että mä en tiedä, oliko siitä saunasta nyt sitten niin kauheasti hyötyä, mutta olihan siinä nyt se tunnelma hyvä. Nyt ollaan tohon parkki, että mä saan tutkittua tätä kakan hajua. Tää pitäisi nyt jotenkin saada tää kakan haju tästä pois. Se on kauheet. Tää on ihan oikeesti kamala. Minä katsotaan nyt sit kakkaa. Missä täällä on? Onks täällä jossain nyt kakka? Ei siellä näy kakkaa. Onks täällä? Tossahan on kakkaa. Näettekö? Siinä on. Pyyhi taas. Tämähän on tää koko reuna ihan ruskee. Tää on nyt sitä itseään. Kyllä mä kävelin jonnekin kakkalaiseen. Kattokaa, ihan jäi. Jokohan se kakanhaju siitä lähtis menee. Hyi. Kannattas... Hyi, mille haisee. Kannattas muuten oikeesti... Tää on ihan... Rontin kakan tuoksu. Kannattas oikeesti kattoo, mihin sitä ihmiset astuilee. Ei kannata... Astuilla ihan mihin sattuu. Tää ei hyvä seuraa. Oho. Onkohan sale vielä auki? Mennään katsoa, mitä sale tarjoaa meille. Onko salessa pidot parhaimmillaan? Salen pidot. Kyllähän ne varmaan on ihan kohdallaan.
Nyt on sitten kuulkaas jäätelyä tässä ja sipsiä ja toinenkin pussi jäätelyä, että pääsis sinne kesäkuntoon. Kesäkuntoon pitää päästä. On se kamalaa tollanen koiran kakkeli. Täällä on vieläkin lilluu sellainen tuoksu täällä autossa, mutta ei täällä kyllä näy mitään. Luultavasti ei oo. Kyllä se suurin aromi lähti. Suurin aromi lähti. Mulla jäi toi valokin tohon päälle ja... Mut ei se nyt niin tarkka. Ai niin, pitäähän se nyt olla, että pystyn teille tekemään tätä hienoa videota. Oho. No, poliisit pysäytti tossa. Siin kävi silleen, että mun loppu sit sen, täällä haisee edelleen sellainen kauhea katku. On tää kyllä kauheeta, tällainen kakkahaju. Oi oi. Tulis nyt pakkanen, kovempi pakkanen. Täällähän jotenkin pyörii rengas tyhjää. Renkaat pyörivät tyhjää. Johtuuko se siitä, että on liikaa tehoa vai siitä, että on M+S talla? 545 100 kilometriä. Siellä on tietysti polkimissa kakkaa. Toivottavasti siellä nyt ei oikeasti olisi. Mut kyllä täällä edelleen kakka haisee. Mun täytyy haihduttaa kakka. Kyllä se siitä haihtuu se haju. Nollostopit tuolla. Kiva. Mut ei siinä mitään. Tänään on taas sattunut ja tapahtunut ja huomenna lähetäänkin sitten, nyt mennään nukkumaan 9 yöksi tähän näin mukavasti ja huomenna lähetäänkin sitten käymään Kouvostoliitossa, kun ei ole mitään muuta tekemistä, niin täytyy jotenkin saada tuota aikaa kulumaan. Mun mielestä se olisi niinku oikeesti aika hyvä homma, että aikaa sais kulumaan. Tässä on muuten semmonen risteys, että se olisi helppo ajaa tuohon korokkeeseen. Painetaan nyt sitä kaasua. Hyvin lähtee. Tosi hyvin. Hyvä pitooni ja jäinen pinta. Tuo on toi luistonesto, mikä tuolla pitää. Mulla yleensä on sulake irti ihan tarkoituksella siitä. Mut huomenna Kouvola. Ai ai, mitä sieltä tulee kohta, kuulkaas. Herkkujen herkkua. Nyt on aika pistää, kuulkaas, ei nyt ihan jalalla koreesti, mutta pistetään, kuulkaas, tästä tällainen näin. Tässä pitää saada virtaa. No niin. Jos sinä, kulta pieni, et näitä söis, niin olisi ihan hyvä. Maltatko odottaa nyt hetken? Et sä ylety siihen. Hyvä. Ei ylety. Tässä on jo tällaisia pikkuapulaisia tekemässä tätä suupuvettä. Oletteko koskaan miettinyt, että mitenkä nämä jälkipolvet saadaan koukutettua tähän Costa Ricaan? Eikä siihen mene sitten kauheasti aikaa, kun uskollisesti joka muutaman päivän välein käydään hakemassa huumepaketti R-kioskilta. Aina iloisin silmin, välillä apein silmin. Saisinko sitä Kolumbia kahvia? Antakaa minulle taas tuossa Costa. Nyt on niin vähän rahaa, antakaa tämä halpa kahvi, mutta pääasia, että saa sen huumeannoksensa aina. Se on se olennainen juttu tässä hommassa. Se. Tämä annos pitää saada. Ei tule mistään mitään. Ja näin kapitalistinen järjestelmä 4, 6 ja 10 pönkittyy entisestään, kun uudet sukupolvet koukuttuvat tälle kamalalle myrkylle. Joisitte ihmiset teetä.
Ai niin, mutta kun siinä on samat myrkyt. Lähti kahvinkeitin, kuulkaa ihmiset käyntiin siellä. Näettekö? Kohta sieltä alkaa ihanat porinat kuulumaan. Vähän tasotellaan. Tasottavat. Noin se lähti sieltä käyntiin. Ai ai. Se siitä. Ja tuolta sitten tällaisia. Maistuisi varmaan teillekin. Ja sittenhän siihen voi laittaa sitä kissan tonnikalaa siihen tämän päälle. Kun se on niin paljon halvempaa. Ai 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 ai. Se on tää erillinen ruokailuhuone vielä vähän tämmönen ankee. Tää pitäis maalia jostain saada, että sais jo tasoteltua nää kaikki tällaiset kuntoon. Niin tästä tulee hyvä tästä ruokailuhuoneesta. Tällainen pöytähän täällä nyt jo sitten on. Tää on ihan hyvä. Kyllä mun mielestä erillinen ruokailuhuone pitää olla olemassa. Se on niinku A ja O. Siitä lähtee. Ai joo. Rakkaani. Ai kun nää on hyviä. Nam nam. Oikein hyvää huomenta kaikille. Nyt on tosiaan aamukahvit vedelty ja aletaan hyvin voimaan. Tuliko muuten verensokerimittari mukaan? Täytyy oikein katsoa. Se on aika tärkeä mittari meikäläiselle. On täällä mittari. Mittari matkassa. Onks meidän luiskia muuten itse asiassa? No on siellä sen verran, että me pärjätään. Nyt käydään ensin tankki. Pitäis varmaan hämmentää tätä keppiä. Automaattivaihteinen juttu on ollut kyllä kiva. Kiva kyllä. Hitto kun nää on nää nykyautot sellaisia. Kattelin tuolla Ducopartin näitä autoja, niin siellä on aika halpoja autoja, mutta kun... Ja ihan hyviä ajaakin, mutta kun jotenkin musta tuntuu, mä tunnen sen ajatuksen niin perkeleen vieraana, että olisi joku boksi, mikä ohjaa mun elämää, mihinkä mä en pysty vaikuttamaan. Sitä mä niinku vastustan. Se tuntuu niinku oikeesti sellaiselta ajatelmalta, että en voi oikein ymmärtää. Sitten kun niihin tulee vikaa, niin niistä ei ymmärrä mitään. Sekin oikeasti ahistaa. Sitten aina pitää kysellä jostain apuja. Mä oon jo nyt vähän sellaisessa tilanteessa. Mulla on jo sellaista tekniikkaa tällaiset, että mä tajun niistä yhtään mitään. Se on mun mielestä huono homma. Pitäis vaan niinku oikeesti viisastua, mutta ei tässä enää viisastuta kyllä yhtään. Tässä on nyt viisastuttu se, mitä on viisastuttu ja siihen se sitten jää. Viljo jatkakoon viisastumista sitten tästä pisteestä. Mennään tuohon Apsille tankkaamaan, kun sieltä saa sitä bonusta. Miten se menikään? Tälleeks se meni? Mulla ei joku 15 euroa nyt rahaa käteistä. Ainoa paikka Nastolasta saada dieseliä on tää. Tos viereiseltä 1329. Se on vähän tippunut. Tää on oikeesti aika silmänlumetta. Mä en ymmärrä ihmisiä, mitkä käy tankkaamassa sen bonuksen takia täällä. Halvemmalla pääsis tossa viereisellä asemalla, mut kun ei nyt oo... Nyt ei yksinkertaisesti taas oo mahdollisuuksia moiseen hommaan. Ei oo sitä käteistä. Joo. Katsotaas nyt sitten. Löytyyks täältä kapitaalia. Kouvolaan pitäis tosiaan päästä ja vielä niinku takaisinkin. Siinä on kapitaalia.
sit tosta nyt, kun kerran täällä ollaan, niin otetaan se bonuskortti. En mä jaksa sammuttaa. Eihän näitä autoja kuulu sammutella, kun tankkailee. Mun mielestä se on vähän kans ihan turhaa puuhaa. Ensimmäisenä katsotaan muuten tämä juttu, että tää aukenee. Tää on joskus tehnyt mulle sen liikkeen, että se ei oo auennut. Sitten ensimmäisenä työnnetään tänne tällainen bonuskortti. Kakkonen, noin, bonus OK. Otetaan se sieltä pois. Sitten aletaan tunkemaan tänne nahea. Tosta ensin tuollainen kympin seteli, etuseteli. Olispa niitä 500, olisi kiva, kun olisi sellaisia. Ottiks se sen sinne? Ottaako se tän tänne? Tää on vanha vitonen. Mulla on sellainen muistikuva, että se ei sitä hyväksy. Ei hyvä. Nyt mä oon oikeesti, mua ärsyttää tällaiset mittarit. No kyllä se sen nyt sit otti. Mut siis kun näitä on näitä tällaisia mittareita täällä, mitkä ei niinku hyväksy vanhoja, kun on päivitelty ja näin. Nyt katsotaan, paljon sieltä oikeesti tulee. Tää on oikeesti kyllä vähän rassaavaa tällainen homma. Katsotaan, tuleeko sieltä kuinka paljon. Ei sieltä hirveen paljon varmaan tule. Nyt se ei valitettavasti tarkenna sinne. Tarkennas nyt. Ei sieltä ihan kauheita tule. Mut kyllä tolla pitäis Kouvolaan ja takaisin päästä. Pitäis päästä kyllä ihan heittämään. 11 litraa, 6 litraa, no joo. Pitäis päästä. Otetaan ne kaikki pisarat tästä auki. Niin kuin näette, niin sieltä vielä tulee. Se on joskus tärkeä paikka, kun... Se on joskus tosi tarkka paikka, kun saa sitä ainetta sinne. Nyt sitä siellä on. Nyt me lähdetään. Mun täytyy vielä käydä. Mihkäs tää nousi? No kyllä se nousi sen verran, että tolla pitäis päästä. Mene. Nyt lähettiin. Tää on ahas kolo tälle autolle. No eikä ollut. Sitten lähettiin menee. Sitten lähettiin menee. Käydään ottaa harrasten nurkasta vauhtia. Mä käyn katsomassa sieltä jotain antennivahvareita. Ja sit mulla on tarkoitus sellainen, että käydään säätämässä yksi vahvisti yhteen kerrostaloon. Ei kuulemma kuvat kunnolla näy, pätkii ja rätkii ja tekee mitä sattuu. Mennään kattoon, mikä siellä vaivaa. Mikä vaivaa ja missä? Niin saadaan homma kuntoon. Sillähän se menee. Sillähän se menee kohdallensa. Vähän työkaluja, ruuvimeisseleitä, pihtejä, mittari mulla onkin jo tossa. Pitäis oikeestaan kohtahan se on myöhäistä, kun mulla on tollanen tasomittari tossa, niin tollain spektri on oikein hyvä. Miks tää menee näin hiljaa? No onhan se hyvä mennä varovasti kyllä. Mieluummin varovasti kuin liian varovattomasti. Sekin on ihan totta. Toisaalta tääkin on aika 40, tässä on vauhtia nytten, niin jyrkkä mutka ja näin, niin. Mut kyllä M plus S, kyllä sen tuntee, jos pitoa ei oo.
ole, että se on hyvä varoa. Varoa näitä asioita. Nyt lähdetään tosissaan tekemään teknisiä mittauksia. Siellä on muistaakseni RF-tuotteen semmonen jännä vahvisti, mikä säädetään kohdalleen ruuvimeisseliä kääntämällä. Ja käsitykseni mukaan siellä varmaan värähtelee taas vaihteeksi vahvisti. Mä en ymmärrä, miten tollasia vahvareita voidaan tehdä, mitkä lähtee värähtelemään. Siis ihan suunnitteluvirhe. Tai kaikki vahvarithan voi lähteä värähtelemään, sehän on ihan selvä, mutta jotenkin vaan nyt tuntuu, että noita on ollut niin monta noita RF-tuotteen juttuja, mitkä värähtelee ja tekee mitä sattuu. Teleste on huomattavasti laadukkaampi, mutta kyllä sielläkin tänä päivänä on semmoista tavaraa, että ne vanhemmit alkaa tekee yhtä sun toista. Harmittaa, kun noi tehdään nykyään sellaisiksi, että ne kestää se ehkä 3 vuotta ja sitten pitää paikkailla. En tiedä, pitäisikö itse rakentaa. Mulla olisi mahdollisuus rakentaa kyllä. Kyllä sieltä digikuvat menee ihan nätisti läpi, kun ei vaan vedä kaikkia vahvistusta sieltä läpi, niin se menee ihan virheettömänä läpi. Ja sitten laittaa loppujakeluvahvistimen sinne kunnollisen, niin mikä sitten on 5 vuotta, 10 vuotta ja sitten se pitää taas vaihtaa. Mutta sen etupään, siis mä olen sitä mieltä, että kaikissa paikoissa pitäisi olla kanavavahvistimet eikä mitään suoria vahvistimia. Ne suorat vahvistimet on oikeasti niin herkkiä sille, että joku ylimääräinen taajuus, mikä ei tarvitse olla edes televisioalueella, tulee siihen lähistölle 4G-tukari tai joku suljetun radiopuhelinverkon tukiasema tai ihan mitä tahansa tällaista, niin ne yleensä säröyttää hyvinkin tehokkaasti sitten noi järjestelmät. Ja nyt kun meillä on viritetty etupäät, sieltä ei tule kuin tietty taajuus läpi, niin sillä eliminoidaan just tällaiset ilmiöt pois. Se on vaan näin. Se on vaan näin, kuulkaas kansalaiset, ja sitä rataa. Se on sitä rataa. No mennään katsomaan nyt jotain tavaroita mukaan. Onks täällä oikein hakkuri olevina? Hei, kai sentään. Mutta kovin on säästeliäitä konkkia laitettu tänne. Katsotaas nyt sitten ihan, miten tän asian vois hoitaa. Ainakin tässä nyt vaihdetaan toi 100 mikronen tosta pois. Satanen 6.3. No, koitas nyt lämmetä. Noin. Satanen 6.3 miinus tänne päin. Tää muuten menny hauskaks nää hommat, kun on täällä parempia komponentteja käytetty. Tää alkuperäisen, tämähän on vanha ja tää on ollut pitkää käytös. Siis tän kokone on nyt sitten tää uusi konkka ja tää vanha on tollanen. Sitä voi kukin miettiä, että kumpi on kestävämpi kuin fyysinen koko on sitten puolta. No ei nyt ihan puolta, mutta melkein puolet pienempi. Tää on ikävää, että tää on mennyt. Tää komponenttihommakin on mennyt sellaiseksi leikkimiseksi. Ennen vanhaa kesti komponentitkin vähän paremmin. Laitetaan Laitetaan vähän että nähdään. Taas vähän tinaa tonne. Noin. Jos tää alkaisi tällä toimia, mitä nämä muut nyt on? Tää on 470 mikroa 35 volttia.
mistäs me lähdetään sellaista tettimään? 470 mikroa. Mikäs tää toinen muuten tässä on? Onks... 2470 mikrosta pitää löytää tonne. Mä vaihan ne kaikki, niin sitten se taas voisi luultavasti olettaa, että se toimisi. Ne on kauhean säästeliäästi tehty noin jutut. Nyt täytyy laittaa ääni pois, kun täällä on tota musiikkia. Mitenköhän mä nyt löytäisin täältä? Jostain pitäis löytää. Jossain, tuolla köllöttelee. Tuolta. Tuolla on oikeita osia. Sitten otetaan täältä ihan uutta osaa, kuulkaas täältä. Tää on iskemätön TV-koneesta. Ei kai näillä enää mitään virkaa ole. Puretaan osiksi ja lihoiksi. Ja... nää olisi pitänyt oikeasti myydä joskus nämä sassikat, mutta kun mä en oikein tykkää tosta bisneksen teosta silleen, että mä oon nää lahjoituksena saanut omaan käyttöön, niin mun mielestä se on moraalitonta vähän lähteä niitä silloin myymään. Tosin ketään ei olisi kiinnostanut, jos mä olisin näitä myynyt, mutta mä nyt olen tällainen, mikä mä olen. Mä oon sitä mieltä, että tota, koitetaan nyt mennä niillä sitten, mitä on, ja omaan harrastukseen, ei bisnekseen. Mutta se, että mut kyseltiin näitä sassikoita, mihkä päin, miinus alaspäin. Tässä on taas toisinpäin tämä tilanne. Tämä, mikä on... täällä on näköjään Turun televisiotehdas on käyttänyt parempia komponentteja kuin RF-tuote. Siis... kyllä mä oon sitä mieltä, että kestävämpiihän nää on, jos osan fyysinen koko on suurempi. Niin mä luulen niin, että se on pitkässä juoksussa kestävämpi. Mutta tässä oli RF-tuotte, oliks tää RF-tuotteen vahviste? Noin. Vaihdetaan nyt sekin siihen. Täälläkin on miinus alaspäin. Tää on 10 volttia toki. Toinen on 3,5 ja toinen on 2. Kattokaa nyt oikeesti. Näistä toinen konkka on 3,5 ja toinen konkka on 2,5. Ja nämä on ihan samankokoisia. Täsmälleen samankokoisia. Luultavasti ne on vielä kaiken lisäksi ihan samoja konkkia. Laitetaan tähän tällainen nappeli. Näitten olisi sitten syytä toimia. Tämä nimittäin lähtee yhteen yhteisantennin järjestelmään, tämä vahvari. Yritän tehdä parhaani, että homma toimii. Juotetaan nämä tänne kiinni. Noin. Sitten toi vielä tuolta kunnolla kiinni. Tuossa on... siis kovin on säästeliästä tasasuuntausta oikeasti. Kai se on joku insinööri laskenut, että se riittää, mutta se on laskettu just silleen, että se just ja just niin kuin riittää. Ja siinä käy sitten useasti sellainen homma, että kyllä se siellä toimii sen hetkisen aikaa, mutta sitten kun se on, kun tämäkin on laite, tämän kuuluu olla aina vaan päällä ja päällä. Nyt sitten tulee muuten semmoinen ongelma, että mahtuu nämä konkat olemaan täällä pystyssä. Toivottavasti mahtuu. Ai ai. Noin. Haa, missäs meillä on tää oikea työväline tässä. Kyllä näitä pystyisi kentälläkin tekemään näitä tällaisia. Kolvi vaan mukaan ja riittävästi komponentteja. Noi ei ensinnäkään mitenkään niin hirveän kriittisen tarkkoja arvoltaan. Miksi tää ei mene kunnolla tänne? No kyllä se sen verran menee, että mä sen sinne kiinni saan, mutta... ihanaa, kun se tippuu.
pitäisi olla pinsetitkin vielä tässä hommassa. Ei tästä mitään tule. Oh, mulla on niin monta työpistettä. Onhan mulla työkaluja tuo, mutta kun mä en tiedä mistä ne menee, kun ne on aina eri työpisteissä. Pitäisi olla semmonen, pitäisi joskus sitä rahaa saada niin paljon, että eli ei koskaan. Mä oon sitä miettinyt tässä 10 vuotta, mutta silti tässä on jollain tavalla pärjätty näissä harrasteissakin. Mikä tän estää nyt tän kulkemisen tänne? Häh? Onko toi vedonpoisto nyt tossa syy? Oh. Nää pitää tehdä tälleen. Noin. Vaihdettiin kondensaattorit tänne pienjännitealueelle. Tänne laitetaan kaikki ruuvit, kun tää menee periaatteessa viralliseen käyttöön. Niin olemme varautuneet sitten siihen, että tämä on 24/7 päällä tämä laitos. Toi vedon poisto vielä tonne, noin. Noin. Se on hyvä, siellä on sulakkeet ja kaikki olemassa. Ei kun tää oli triaksi. Tää oli triaksi. Anteeksi, tää ei ollut RF-tuote. Tää oli triaksi. Ja mun mielestä vähän oli säästeliästi duunautu juttu. No, menes nyt. Toi pitää laittaa ensin tohon, sit laitetaan nää kiinni. Noin. Sitten toi tostakin. Sitten laitetaan tänne sähkö. Sitten laitetaan tosiaan tänne sähkö. Tääkin olisi ihan hyvä olla kyllä. Sormus on, mä joudun nyt avaamaan se. Missä mun on roskis tuolla kaukana? Ylettyykö tää nyt tänne? Tää lähti päälle. Tää lähti päälle, niin kuin näette. Tää viritellään nyt sitten vielä. Tää pitää viritellä, että me saadaan tää homma kuntoon. Siihen me tarvitaan spektrianalysaattoria. Noin. Toikii tohon. Voi meinas mennä sormeeseen. Noin. Meneekö tää kiinni vielä tähän? Noin. Täällä heiluu tää tollanen ruuvi. Laitetaan se ruuvi siihen. Noin. Mä luulen, kuulkaa, että tää olisi valmis. Mut sit meillä on tällainen varasuunnitelma täällä vielä. Mun pitäis katsoa tätäkin, että mitä tää sanoo. Kenen tekele tää? Tää on joku, mistä lienee, mitä lienee. Katsotaas, mitä tää sanoo. Onhan näitä tässä. Sekin lähti päälle, näettekö te? Päästäis me
siikaamaan tätä. Tässäkin on muuten semmoinen riski, että tuolla ei tarvitse olla kuin yksi pikkuinen haive osumassa noihin ruuveihin. Niin siinä on sellainen riski, että sieltä saa tällin, kun tämä ruuvimessa niin johtaa sähköön, että tämä töpseli pois. Ei niin pitäisi käydä, mutta tämä on niin kuin varmuuden vuoksi ajatellaan tämä asia tälleen. Hetkinen, meillä ei täällä ole... Meidän täytyy asentaa tännekin Thunderbird. Se on oikein hyvä ohjelma. Tässä samalla nyt kun tässä kerran ollaan, niin tehdäänpäs tällainen muutos. Mun pitäisi löytää se jostain täältä. Tuolta löytyy. Mikä 31.4 asennetaan siihen? 31.4. Tippu. Tää lähti tästä siististi irti. Lähtee ruuvitkin siisti. No ei täällä onneksi tarvita kuin muutama ruuvi. Mihinkään tipahti? Taas hävisi yksi ruuvi. Täällä on... Tää kyllä näyttää... Tää on hakkuri, ei tänne tarvitse tehdä mitään. Täällä on 22 mikroa verkkokonkka ja täällä on hakkuri tehty. En mä tätä rupee ollenkaan vaihtelemaan. Mä kattelinkin äsken muuten, kun toi ledi syttyi silleen hitaasti. Niin mä mietin, että onkohan hakkuri. Mut se lähti kumminkin sen verran ärhäkkäästi siinä käyntiin, että ei tälle tarvitse tehdä mitään. Näissä on näissä hakkureissa sellainen homma, että nää, sit kun ne konkat vanhenee, niin... Mut se lähti tosiaan niin nätisti siinä käyntiin, että en mä rupee sen kummemmin mitään tekemään tälle. Asennetaan tää oletus ja asenna. Nyt loppuu Microsoftin ohjelmien käyttö tässä talossa. Kun Windows Liveäkään ei enää saa asentaa... Ja osoittautuu, että se on yhtä vammainen kuin... Yhtä vammainen kuin Outlook Express, mutta mä olen käyttänyt Outlook Expressia sen takia, koska se on ollut sellainen helppo käyttää, mutta nyt loppu senkin käyttö sitten tässä talossa. Ihan itse Microsoftin ajamalla ajaa näitä asioita. Tällaiseen suuntaan, että älkää käyttäkö vaan meidän ohjelmiamme. Ja pitkään mä oon tollasta kattellut tossa, että niinku ihan suoraan sanotaan, että haluamme tehdä elämäsi mahdollisimman hankalaksi ohjelmistojen suhteen, niin tässä on nyt sitten lopputulos, että siirryttiin käyttämään muita ohjelmia. Missähän täällä olisi... Olisiko täällä jossain niin semmoista jutskaa? Tuon voisi laittaa vaikka minne tuohon kuvaamaan. Se ei tehnyt edes pikakuvaketta tänne. Ei kun teki se sen tohon. Mennään tänne näin. Toho. Käyntiin. Eikö täällä ole mitään, millä saisi tuoda näitä ohjelmia? Ei täällä nyt täytyy myöhemmin katsoa. Nyt se on asennettu tänne jo, että sekin on jo paljon. Joo, Windows Liven sähköpostiakin olisin käyttänyt, mutta kun Microsoft on ottanut sen asennustiedoston pois, niin en minä ala enää etsiskelemään mitään Microsoftin juttuja, että
jos ei kerran ohjelmassa saa tulla mukana näitä ja tehdään se noin vaikeaksi, että pitäisi koko aika vaihella ja käännellä, niin ehkä me ei kyllä vaihdeta enää. Nyt vaihdettiin muihin ohjelmiin ja luulisin, että ei enää ole Microsoftin ohjelmiin paluuta. Mä luulisin tosiaan näin. Mun pitää nyt levyn. Muistasin vaan, että missä se oli. Kun en muista, mikä sen ohjelman nimi oli. Joku oli semmonen levyn järjestely. On toi ilmeisestikin on just se. Asennetaan tänne levyn järjestelyohjelmaan ja jätetään tää tähän hinkkaan. Mä joudun tulee joka tapauksessa tätä kautta pois. Mulla on vielä tässä hommeleita. Tiimalasi palaa. Tää on niin ihanaa aina, kun se tiimalasi tossa palaa. Suorita. Mä en tiedä, miksi toi onkin noin hidas. Siitä pistetään menemään. Noin. Defrakkia ruvetaan kohta, kuulkaa, sajelemaan tässä, kun ei ole muutakaan tekemistä. On hyvä. Noin. Ahaa, se lähti jo automaattisesti siitä käyntiin. Täällä on aika pieni levy. Minkä kokoinen levy täällä? Hetkinen. 74.4 ja 1.52 gigaa vapaata levytilaa. Niin, ymmärsitkö nyt jotenkin oikein tämän homman? Joo, miten tämä on mahdollista? Oi, oi. gigaa vapaana, niin. Enpä ole huomannut. Toi videon editointisofta tekee sellaista hauskuutta täällä, että tätä. Mistä mä löytäisin nyt sit sellaisia. Mun olisi nyt ehkä pakko katsoa nämä apuohjelmat ja höylätä tuolla Windowsin omalla ohjelmalla, kun löytyisi jostain ne. Mistä ne löytyy, on taas ihan oikeasti toinen kysymys. Mistähän oikeasti ne löytyy? Onpas se nyt vaikeaksi tehty tääkin taas. Kun ei näitä oikein ole aikaa. Jossain on ihan älyttömästi nyt tavaraa, mutta ei mulla nyt aikaa etsiä. Nyt lähdetään Kouvostoliittoon laittamaan antennijuttuja. Voi voi, kun tämä auto ei nyt mene ylöspäin. Hiljaa hyvä tulee M+S:llä. Luin tässä taas mielenkiintoisen asian, että M+S:llä ajaminen on liikenteen vaarantamista, niin sanottiin mulle internetissä. Se on näitten uusavuttomien tampioitten mielipide. Niin kuin näette, niin hyvin pärjää. Tällainen potilas on nyt sitten tällä kertaa täällä laitoksessa. Ja mä nyt tutkin tätä, että missä kunnossa tää on. Tää näyttää, että tää on ihan jees. Sit laitetaan tää sisäänmeno täältä, niin milläs me saadaan se näytettyä teille. Sano oikein millään näytettyä. Laitetaan tää johto tänne UHF1. Ja tää on helpompi virittää tässä, kun meillä on tätä mittasignaalia tässä näin. Aletaan kattelemaan, niin tää näyttää tosi hyvältä. Laitetaan tosta vähän vaimennusta, niin nähdään sitten, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Eli siinä on ykkösmuksi, kakkosmuksi,
kolmonen, nelonen, viitonen, viis muksia menee siinä nätisti. Ne on säädetty nyt tänne. Mä kytkin sen tän ulostuloon, kun näitä kanavia tässä nyt kytetään, niin se oli helppo virittää siinä. Sitten lähdetään istuttaa tuonne toiseen paikkaan, toiseen järjestelmään tätä. Ja kyllä tää näyttää ihan hyvältä vahvarilta nyt, kun konkat vaihdettiin. Niin kuin näitte, niin konkat vaihdettiin ja tuollaista signaalia tulee. Toi on pikkasen kalteva. Mä en tiedä, pystyykö tätä säätämään. Säädetään tosta ruuvista, tosta noin. Vähän se on tollanen. Ei sitä pysty kauhean paljon paremmaksi nyt säätelemään. Se on se, mikä se on. Se on toi. Kyllä se toimii. Toi on ihan nätti, toi kolmonen. Kolmonen on nätti. Näin. Ei mitään hätää on. Sitten nelonen, joskus kolme, neljä. Nämähän on vähän tällaisia. On tää nyt tyhjää parempi tämä säätö. Ja se on se viimeinen säätö, 1, 2, 3, 4, 5, 5 muksia. Tähän saisi vielä. Tähän saisi vielä, mutta tää on se pääsyöttövahvari. Tässä on päävahvistin ja mä huomasin, että täällä on sellainen viritelmä tehty, että täällä menee näköjään maakaapeliinkin. Että täytyy ruveta niitä hyödyntelemään. Siitä ehkä tulee video. Se olisi valmis vahvisti. Joo, nyt on säädetty tasot. Rasiataso on suurin piirtein 2, 3, 4, 5, 6, 70 dB. Mikrovolt, sekin on vähän ehkä liikaa. Ehkä mä en niin paljon laita. 70. Laitetaan 65 on hyvä. Eli 2, 3, 4, 5, 6 tohon kohtaan, kun otetaan. Tiputetaan tohon kohtaan, niin se on varmaan hyvä. Siinä olisi hyvä. Tiputetaan nämä kaikki. Jotkut digiboksit on niin helkutin kriittisiä siitä, että tulee liian lujaa. Nää on oikeasti tällaisia ne pitää olla, kuulkaas ihmiset, nää säätöhommat. Noin, mä luulen, kuulkaas, että se olisi hyvä siinä. Se on ihan nätin näköinen. Mennään ihan tänne alas. Noin. Siinä on tosi nätti digimuksi. Tosi nätti digimuksi. Nätti kuin sika pienenä. Noin. Onks tää on tää ylin? Koitetaan vielä 1, 2, 3, 4, 5. Siistiä hieno säädöllä tätä vähän. Noin. Nyt sammuu valo. Säädetään vielä lisää. Toi oli säädetty. Toi on kolmas. 1, 2, 3. Katsotaan vielä. Noin. Toiseksi viimeinen. Tosta. Toi ensimmäinen tuosta vielä. Semmosia virittelyitä oli tällä kertaa. Nyt täytyy lähteä videoedittiin hieromaan näitä juttuja ja eiköhän tää tästä. Kiitos seurasta ja hyvää jatkoa, jos ei omat riitä. Moi moi!